Tämä trooppisesta viidakosta löydetty pirskahteleva Goshin uutuusjuoma vie sulta jalat alta. Tää makuhermoja kutkuttava juoma sisältää raikasta mangoa, mehukasta pitajaa sekä pienen vivahduksen limeä. Plus tää sisältää vähemmän sokeria. Testin mukaan mattainen pinta on miellyttävä, joten se säilytetään tölkissä, kuten myös värimaailma. Tumma värimaailma ei syttänyt kaikkia, mutta suurin osa piti tölkin ulkonäöstä, koska se sopii Goshin haluttuun teemaan. Monen mielestä visuaalisuus ja rohkea tyyli vastasivat Gosh-brändiä. Tummuus antaa hieman sitä haluttua salaperäisyyttä, mitä tuotteelta haetaan. Paksujen tölkkien aikakausi on ohi. Ryhmämme oma idea oli tölkkikoon muuttaminen kapeammaksi ja korkeammaksi, sillä se on houkuttelevamman näköinen tuote nuorille. Se, mikä aistinvaraisen testauksen pääongelmaksi todettiin, oli haju sekä maku. Vaikkakin suurin osa piti Goshin Blood Orange-hajua miellyttävänä, oli siinä silti saippuainen vivahde. Haju oli esanssinen ja keinotekoinen, puhumattakaan mausta. Maku ei vastannut brändikirjan lupaamaa raikkautta. Haju ei myöskään monen mielestä johdatellut juomaa makua millään tasolla. Tuotetta pidettiin rohkeana, mutta epäonnistuneena kokeiluna. Tästä syystä juoma pitäisi olla mehustettu tai uutettu, jotta haluttu lopputulos saataisiin todennäköisemmin esille. Joten muutetaan rohkea, mutta epäonnistunut kokeilu rohkeaksi ja menestykkääksi makunautinnoksi. Ootko maistanut tätä? Mikä toi on? Goshin Tropical Dragon Libre. En oo maistanut, mutta se kaataa mulla vähän. Joo, totta kai. Joo, äijä tää bängää.